Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Miikan ja Janin kanssa laulamaan kauneimpia joululauluja. Tänä iltana on vuorossa kauneimmat joululaulut 2020, Vihon neljäs kappale, Me käymme joulunviettoon. Adventin aikana, kun emme voi kokoontua yhteen ihan niin paljon kuin normaalisti, niin voit antaa vähän toisella tavalla lahjasi Suomen lähetysseuralle, jos haluat. Osoitteessa kauneimmatjoululaulut.fi on lisää ohjeita, miten voit antaa lahjan Suomen lähetysseuralle tänä vuonna. Oikein hyvää iltaa sinulle.